Tervetuloa Kainuun korpielämään. Nyt ollaan Leenan luona täällä. Niin sano sinäkin terve, Kamea. Terve. Niin on taas herkuttelemme toi viinirypäleet ja mantariinia ja sitten minne sä pojo jätit? Pojat, ei niitä poikia ole matkassa nyt ollut täällä. Et sä kotiin? Ei kotiin. Kato, että kalikolla leikin. Pääsivässä. Uusia rilliä ja silmälasia hakemaan. Samalla kävin. Testoon näitä, että toimiiko. Lähtiin Leenan kanssa. Lähtiin ulkona kävelemässä. Taas oli semmoinen kylmä tuuli, vaikka aurinko paistaa, mutta no ei se silloin paistanut aurinko, että oli vähän niin kuin vettä mehkemmillä. Mutta nyt on tuolla vähän on taas kauniimpi ilma. Se on nyt vaihtelevaa tämä kevään. No miten se Leena on voinut nyt? En tiedä. Etkö tiedä? Leikkaisiko ne tukkaa sulta vähän sen lyhenti? Ei, ne on nämä leikannut. Ei, mutta joku kävi leikkoomassa, soitti. Pikkusen lyhentä. No on hyvä niitä päätä vähän lyhentämään aina. Mitäs sä muuta oot tehnyt nyt tänä päivänä? Tai eilen? Keskiviikkonahan minä kävin. Vappuna kävin. Oliko vatut hyviä? No. Ihan hyviä. Minusta ei niin, on vähän niin väkevämpiä nyt. En tiedä. Meillä on tätä kalikkaterapiaa tässä. Leena kävi just äsken kahvilla kävi. Missä? Siellähän sä kävit yllessä tilassa kahvilla kävi. Nyt vähän herkutellaan siellä. Ei sieltä kukkaan tule. Se kierrellään se yksi henkilö siinä kahtellaan. Onko ne hyviä? No maista. No ne maista, kyllä ne aika. Hittasti se rupeaa kevät tänne tulee. Minä pelkkään noita kahta akkaa tuolla ja sitten sitä ukkoa. No, ei niitä kannata. No, ei tule päälle. Saatana. Ei ne tule. Se on vaan semmoista. Kunhan aina keskustelet aina. Pitää sitä aina keskustella. Hän taas kauppatorille keskustelee. Se on nyt perjantai-päivä. Kolmas päivä jo toukokuun. Ennen oli kiire, että toukoja ruvetaan laittamaan. Eipä niitä ennen tarvitse laittaa. Jotenkin tuntui ennen, tuli noppemmin aina tämä kevää. Mutta mitä nyt? Tämä kevää on kyllä erikoisen ihmeellinen. Laitahan kalikoille. En minä kehtoon näitä. Etkö kehtoon? Minä, että aika kuluu paremmin kuin jotkut tekevät. Upsista, ne meni minne meni. Eikä tätä enää peukka. Onko se nyt ollut jalka kippeä? Ei, tuo on ollut pahemmin. Joo. Menikö ne käet kippeeksi, kun käyttiin ulkona?
Milloinkaan? Nyt äsken lenkkeillä. Ei ole nyt mennyt. Ei ole mennyt nyt. Mutta nyt rupesi aurinko paistamaan, kun ollaan sisällä. Mutta on tuo se tuuli kylmä, ettei sillä paljon. Kunhan tuonne tulee tuo rillikato auki, niin sillä voi vaikka makkaraa paistamassa. Todennäköisesti se on pienestä. Ja ne on aika viedä tuota ulos, varmasti kesällä aina päässä. Tuo on hyvä varjosako. Aurinko paistaa. Ulkoilma on poikkoa. Siitäpä sitä tulloa tornitalo. On lähtenyt maalit sormistakin pois. Minä pesin ne pois. Sä pesit pois. Et sä tykää niistä. Ei kun ne levisi pitkin. Joo. Kynneti pitäis kohta leikata. Lakkalo aika pitkä. Pitkitti. Mulla on kanssa minä en nyt leikannut, kun tuota... Kun aina hiijoo, niin tuota tahto lähtee. Liian sopii vähän pitkät ollakin. Joo, tämmöistä tänä perjantaina touhuttaan. Ajattelin sitä ulkona ostuta. No, tehty ohjelma, mutta kamerapa oli jostain syystä hupsahtunut tyhjä. Pitää täällä akun kautta ottaa vielä. Se on aina niin tuota, jostain syystä se menee päälle. Varmaan kassissa joten ei roidattaa. Nyt se ramputtaa tuota ollaan. No. Mitä? Mitäpä eppäinen, saanko minä kaloja nyt? Mä saan nyt kalla. Ei, minä tänään huomenna kaatun. Koet, että ennen ei osannut. Niin, olisi mukava joku haukissa. Sapustasi tai paistasi. Pitkään viime kesänä ei saatu yhtään kaloja. Oli jo nyt. Ennen pentti, vaan en ole toivon. Se oli semmoinen poika, että se joka kerta oli iso säkillinen haavakki. Mm-hmm. Se on semmoista. Niinkö tunnin tarpeellista? Mikä kala? Hyvä, se on aina välillä syy, tuore kala. Se on iso homma, kun se aina siivusit niitä. Minä harvoin. Joo. Onko sulla mitään erikoista mielessä? Ei oo. Vattu ja puksit. Nenä on tuossa. Se on. Se on varmaan tämä kuiva ilma tekee. Mutta tuota, kylläpäin me ruvetaan lopettelemaan tässä tämä ohjelma. Sano sinäkin kiitoksia, jotka on seuraavaa meitä. Kiitos ja hei hei. Hei hei, niin tuota me lopetellaan. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa teille kaikille. Tulee huomenna aamuna, lauantai aamuna. Niin, toivottaa vielä huomenta kaikille. Vai mitä? No, mitä? Sanotte huomenta kaikille. No huomenta kaikille. No niin, okei. Mennään nyt pois tältä kuvaa. Missä ne nämä olivat?